onks tän päällä? Hetkinen. Joo, nyt tää on päällä. Terve! Nyt tänään tutustetaan tämmöseen hienoon intohimoon, mikä on pyörinyt meeminä tuolla internetissä. Mennään katsomaan. Joo, että minä olen Ville Boy ja oikealta nimeltään Jarkko, mutta Ville Boy minä kutsutaan, kun minusta on tullut semmosia meemejä, joilla on tehty, että kun minä olen intohimoinen käymään Villeissä, niin siksi minulta tehdään semmosia internet-juttuja. En minä siis tiedä, mikä niitä nykynuorissa on vaivaa. Pitäis käydä Villeissä. Käytä Villeissä. Tosta noin kotibilleisiin kutsutaan kaikki. Noin, kotibilleisiin. Toivottavasti minun iskäis nää tätä. Pitää vaan kaudottelee. Mikäs tuolta kuuluu? Tää se Jarkko nyt tekee. Tää se Jarkko nyt tekee.